Saako tässäkin mitallin, jos tän voit saa? Tässä saa myös mitallin, mutta tässä ei saa kaikki mitalleja. Saa nähdä saako. Hui, meinas putoo. Vähän kolahti joo. Mä toivon, että yksä tästä saa mitallin. Että näet sen nelosen. Katon nyt. Mä katon sitten. Mä mut taas kadota. Tää on liian nopea harrastuskuva. Hyvä.